Pimeetä on. Lähettäpä nyt kotiin töistä. Niin se vaan. Illat äkkiä lakka, niin pimeä. Tai päivät. Ei paljon tähän aikaan ennen niä. Luolassapa tuossa ollaan. Siellä nurkka laajentunut. Nyt se on enempi tänne tuossa tavarata. Ja tuntuu, että sitä pitää koko ajan laajentaa tätä huonetta. Tavarata tulee ja tulee. Siellä on mukava. Tuu se miehen se työllisti. Työntekoja, mitä se on pilikkaa, millä alkaa pikkuhiljaa jo kiihtyä tuo. Se on yllätys, että mä sitten kun pilkki kasvaa, niin töissä on aikamoista häsinkiä nyt, kun kiirettä pitää, ja kevät on yksi aika. Mä en tiedä, että jakso, kun alkaa pilkki kasvaa, niin alkaa suhina tuossa käymään enemmän ja näin poispäin. Potun keittiö on kodin sydän. Kun pottu fiksaa keittiön, niin haarat aukeaa. Ja pimppaa tulee. Näin se homma etenee. No eipä tässä tämän kummasempia. Kalju kiiltää ja elämä hymyilee. Varmaan tuossa tänään laitan niin yhden videon tuossa, mikä Kirpun kanssa tehtiin, niin papojen vähän semmoisesta näytetään siinä niinku konkreettisesti, että miten vapaa vähän sitä toiminnasta. Huomenta. No minua et kyllä lähde. Kuustuumainen kaira, niin Mikadon kaira. Niin tähän Mikadon kairan käpi kansa. Tämä adapteri, eli sehän ei vaadi kairalta mitään muuta kuin sen, että siinä on siinä putkessa, eli tuo kairakäp, adapterikäp kaikkiin kairoihin, jos siinä on vain tässä yläosassa niin reikä. Ja se tullaan sitä reiästä pultilla. Niin, ja matkapa jatkuu sitten keskiviikko aamuna töitä kohti ja kello on 8:10. Tänään vietetään Timppa Erkin nimipäivää. Timppa Erkki on pieni mies Pohjanmaalta kannon alta revitty pikkuinen sikiö. Ja ei siinä tämän kummasempaa. Lähdetään sorvin ääreen ja lumiset on maisemat, mutta järvet on vielä sulat. Pieni jääkansi voi olla päällä hyvin hento, mutta kaukana siitä, mitä olemme toivoneet. No mikäs se täällä pörhiltää rahtoria? Ei kun vaan ja jää. No, mutta ei tässä. Tosiaan meillähän tullaan muuten tänä vuonna asiasta kolmanteen, niin rakettitukusta tullut tuonne liikkeelle sitten ilotulitteet, että niitä saa sieltä sitten ostella. Ilotulite myyntiä. Sitäkin tulee sitten harrastettua tuossa, kun alkaa uusi vuosi kolkuttelemaan ovelle. Mutta minä jatkan tässä kohti töitä ja näin. Ei kun hyvää päivänjatkoa kaikille ja ei kun näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.